No niin, tervetuloa tänne Kultti-osaston nuorisotutkimuslehden ja nuorisotutkimusseuran julkaisujen pariin. Meillä on tässä tänä keväänä ilmestynyt historiateos, Järkihyvä herätetty, valistus on viritetty. Jaakko Juteinin tekstiä siinä on käytetty otsikossa ja alaotsikko kuuluu Lasten ja nuorten lehtien synty ja kehitys 1800-luvulla. Minä olen Vappu Turunen, olen nuorisotutkimuslehden toimituskunnassa toiminut nuorisotiedon kirjaston informaatikon ominaisuudessa ja vieraanani täällä on Niklas Bengtsson, joka on sitten perehtynyt näihin lastenkirjallisuusasioihin tässä teoksessa. Mutta Niklas, miten tämä lastenkirjallisuus ja nuorten kirjallisuus on sinua lähelle tullut ja olet motivoitunut kirjoittamaan juuri tämän kirjan? No siis mä oon kirjoittanut monia niin kuin lastenkirjallisuutta käsitteleviä kirjoja. Oikeastaan ne on johtanut tämän kirjan kirjoittamiseen. Et jos ajatellaan tätä kirjaa, niin se mikä mua kiinnosti oli se, että mun näkökulman mukaan 1800-luvun kirjallisuushistoria tai kirjallisuushistoria 1800-luvusta on kirjoitettu niin kuin väärin tai puutteellisesti. Ja tällä tarkoitan niin kuin sekä aikuisten että lasten kirjallisuutta. Ja jos mä konkretisoin tätä esimerkiksi sillä tavalla, että pari viikkoa sitten kirjoitin vuoden 1879 kirjoista tai itse asiassa saduista, ja sitten tarkistin, että kuinka paljon kirjoja silloin ilmestyi, niin siinä vuonna 1879 oli painettu noin 60 lasten ja nuorten kirjaa Suomessa. Ja tässä luvussa oli siis kauno- ja tietokirjat ja oppikirjat ja uskonnolliset kirjat. Ja sitten jos mennään tätä, ja siis suomen- ja ruotsinkieliset kirjat ja käännöskirjat myös. Ja sitten jos mennään vielä syvemmälle, että mitä silloin vuonna 1979 niin on julkaistu, niin sieltä löytyy ihan siis semmoisia pieniä lipareita, saattaa olla siis pelikortin kokoisia kirjoja, joissa on 8 tai 16 sivua, ja ne on sitten bibliografioissa merkitty kirjoiksi. Ja eihän ne meidän mittakaavassa enää siis kirjoja. Toki ne on kirjahistoriallisesti kiinnostavia, mutta sitten jos tätä verrataan lastenlehtiin, jotka kanssa oli aika lyhyitä, mutta näihin lastenlehtiin ei ole sillä tavalla kiinnitetty huomiota tutkimuksellisesti eikä kirjallisuushistorian kirjoittamisessa, niin mä totesin, että kyllä nyt täytyy ottaa selville, että mitä ne lastenlehdet 1800-luvulla oikeasti on. Ja yksi asia, mikä mua kiinnosti, oli tietysti Topelius ja Suomen ensimmäinen lastenlehti, joka oli EOS, joka näytenumero tuli 1853 ja sitten 54 lähtien sitä julkaistiin 13 vuotta, että tuleeko siitä nyt 1866, että mikä Topeliuksen rooli on. Ja tässä tulee taas niinku se kirjallisuushistorian niinku vinoutuma ja väärentymä, että kirjallisuushistorioissa tutkitaan kirjoja, vaikka pitäisi oikeastaan tutkia kirjallisuutta. Eli ne Topeliuksen sadut on osittain erilaisia näissä lastenlehdissä kuin painetuissa kirjoissa. Ja tähän ei ole kiinnitetty huomiota. Nyt esimerkiksi oli ihan kiinnostava Svenska Litteratursällskappetin suurprojekti Topelius-projekti, jossa julkaistiin, en muista kuinka monta kirjaa. Ensimmäinen teos käsitteli Topeliuksen käsinkirjoitettua lehtiä, Ephemerer-lehteä, joka on äärimmäinen kiinnostava niin kuin käsinkirjoitettu Topeliuksen, taisi olla 16-vuotiaana kirjoittama lehti ja siitä pari vuotta eteenpäin. Niin se on tämän Svenska Litteratursällskappetin niin kuin ehkä mun kannalta kiinnostavin Topelius-julkaisu. Sitten kun mä katsoin näitä myöhempiä julkaisuja, joissa käsiteltiin Topeliusta, niin siellä on riikiruotsalainen professori, joka kirjoittaa Topeliuksessa, ja toki hän kirjoittaa siellä, että Topeliuksen satuja oli adaptoitu Ruotsissa, eli jos joku tapahtumapaikka oli Suomessa, niin sitten ne Ruotsissa muutettiin Ruotsiin tapahtuviksi. Mutta ei kuitenkaan niin kuin puututtu niihin muihin muutoksiin, mitä tapahtui
siinä, kun sadut oli kirjoitettu ja julkaistu Eoksessa, ensimmäisessä suomalaisessa lastenlehdessä, ja miten ne julkaistiin sitten kirjoissa. Ja kuitenkin näitä tapahtumia on aika paljon, että Topelius lastenlehdissä on mun mielestä hyvin erilainen henkilö kuin Topeliuksen samat sadut kirjoissa. Ja tämä näkyy esimerkiksi uskonnollisuudessa, että Topelius ei ollut niin uskonnollinen lastenlehdissä, mutta sitten samoja satuja saatettiin vähän editoida ja kirjoittaa uudelleen uskonnollisemmiksi. Että tavallaan se näkökulma, että Topelius olisi tylsä ja uskonnollinen kirjailija, niin joo, kyllä se pitää jossakin saduissa paikkansa, mutta se on myös myöhempää käsitystä ja muutosta niin kuin näissä saduissa. Että Topelius on ollut oman aikana erittäin niin kuin radikaali kirjoilija. Joo, tämän asian muistankin sieltä sun kirjastossa, että hän ikään kuin vähän niin kuin irroitteli siellä lehtien puolella ehkä. Kyllä joo, siis monellakin tapaa. Että hän oli äärimmäisen monipuolinen kirjoittaja. Tavallaan siis siinä mielessä irrotteli, että hän loi tämmöisen niin kuin Razavillin lapsipäähenkilön roolin niin kuin suomalaiseen ja itse asiassa pohjoismaiseenkin lastenkirjallisuuteen. Ja itse asiassa hänellä nämä Razavillit lapset saattoi olla jopa tyttöjä, eli mikä oli siihen aikaan vähän eri tavalla radikaalia kuin mitä se nykyään olisi, että jos puhutaan nyt 1850-luvusta. Ja toki hän kirjoitti siis paljon muutakin kuin satuja näihin lastenlehtiin, että hän kirjoitti ihan tietokirjallisuutta, peliohjeita, lyriikkaa, itse asiassa paljon niin kuin hänen lyriikkaa on julkaistu näissä lehdissä. Ja sitten se, mikä on tavallaan varsinkin tässä ensimmäisessä lastenlehdessä, joka oli siis pohjoismaisittain merkittävä julkaisu, ei pelkästään Suomen kannalta, vaan levisi kaikkiin Pohjoismaihin ja sitä luettiin niin kuin, no Islannista en tiedä, mutta siis Ruotsi, Norja ja Tanska ainakin, niin Topeliuksen runoja sävellettiin ja nämä nuotit julkaistiin erillisenä niin kuin liitteinä 1850-luvulla Suomessa. Ja siihen aikaan niin kuin nuottien painaminen, se vaatii omaa taitoansa ja oman painon, joka niitä pystyy tekemään. Että se oli todella niin kuin harvinaislaatuista, että ei niitä kappaleiden nuotteja noin vaan saatu, että useimmiten niitä kopioitiin ihan käsin niin kuin 1850-luvulla, että lehti oli niin kuin siis musiikin kehityksen kannalta ja musiikkikirjallisuuden ja nuotiston kannalta niin kuin äärimmäisen tärkeä lehti. Sitten Topelius kirjoitti myös uskonnollisia tekstejä, jopa vähän niin kuin mainoksia ja tämmöisiä pelien kuvauksia. Että hän oli hyvin monipuolinen ja hän ei tavallaan jäänyt pelkästään siihen Eokseen, että hän ei ollut sen perustaja, mutta häntä niin kuin ilmeisesti pyydettiin sen päätoimittajaksi, mutta hän kieltäytyi, mutta hän avusti sitä hyvinkin aktiivisesti. Ja sen jälkeen hän vaikutti oikeastaan lukemattomiin myöhempiin 1800-luvun lastenlehtiin. Hän kirjoitti ja avusti niitä. Hän keksi niille nimiä, antoi neuvoja eri ihmisille, jotka halusivat perustaa lastenlehtiä. Että hän oli todella niin kuin vaikuttava ihminen lastenkulttuurin saralla, joka on jäänyt ehkä huomiotta, kun hänen vaikutuksensa on ollut esimerkiksi historian saralla niin merkittävä ja oppikirjallisuuden saralla. Mitähän muuta pitäisi vielä kehua Topeliusta? Tulee mieleen, että tulee sellainen hyvin innovatiivisen ihmisen kuva. Ja muistan tuosta EOS-lehdessähän oli tämmöisiä ilmiöitä, kun oli näytenumeroita ja oli tämmöisiä erikoisliitteitä monestakin aiheesta. Ja mieleen jäi sieltä sellainen niin kuin joulunalusnumero, jossa Topelius tuli perustaneeksi niin kuin suomalaista jouluperinnettä. Joo, siis hänen sekä niin kuin näissä runoissa että joululauluissa, että Sylvian joululaulu ja moni muu on tietysti julkaistu Eoksessa, mutta siinähän oli sitten myös niin kuin hänen jouluaiheisia satuja, että sieltä löytyy niin kuin semmoinen joulutradition niin kuin kehitys hänen saduistaan. Et ekaksi on niinku tämmöinen nakkoajan pukki, joka on vähän ilkikurinen ja ehkä pahalaatuinen, et ei mikään tämmöinen joulupukki, vaan niinku oikeasti niinku saattoi josta niinku nelinkontin sarvet päässä ja sitten heittää, eli nakata
ne lahjat vaan tupaan. Et siitähän tulee esimerkiksi Ruotsin julklapp-sana, että se on se klapp, se kolahdus, mistä tulee tämä joululahja. Sitten siellä on niin kuin modernimpia joulupukkeja, jotka tulee jo kysymään, että onko täällä kilttejä lapsia. Ja sitten hänen saduissa on myös niin kuin näitä kuusia kuvattu. Et silloin oli meidän kannalta puolikas kuusi, eli oli semmoinen kuusen latva, joka pistettiin pöydän päälle, tai nuori kuusen taimi, että joulukuuset ei ollut vielä niin kuin lattialla, ja niitä koristeltiin. Tähteä ei yleensä ollut vielä kuusen huipulla. Tähtiä oli kyllä kuusessa muuten, ja sitten oli niinku erilaisia niinku konvehteja, mitä pistettiin kuusen oksille. Et nämä kaikki on niinku tavallaan taltioitavissa Topeliuksen teksteistä, että se on siinä mielessä myös kiinnostavaa niinku joulun traditioiden ja siinä, että onko kilttejä lapsia, niin kuin sekin on taltioitu Topeliuksen satuihin, jotka on julkaistu siis EOS-lehdessä alun perin. Joo. Tämä ensimmäinen varsinainen suomalainen lastenlehti oli siis tämä ruotsinkielinen EOS, mutta ihan niillä samoilla vuosiluvuilla syntyi sitten pari suomalaistakin, suomenkielistäkin lehteä. Joo, siis EOS alkoi varsinaisesti ilmestyä 1954, mutta 2 vuotta myöhemmin tuli 2 suomalaista lehteä. Toinen lehti on Lasten Suometar, lisälehti Suomettarelle, joka kaikissa lehdistöhistorioissa ja kirjallisuushistorioissa mainitaan, että se on Suomen ensimmäinen suomenkielinen lastenlehti. Tämä ei itse asiassa pitänyt paikkansa, koska se oli lisälehti, eli sitä ei pystynyt tilaamaan. Se on ihan sama kuin jos nyt Hesarin kotiliitettä kutsuisi itsenäiseksi lehdeksi. Sen sijaan oli Lukemista nuorisolle lehti, jota toimitti Eero Salmelainen, joka siis oli kerännyt Suomen kansan satoja ja tarinoita kokoelman ja julkaissut sen. Tämä ero oli niinku, eli mun mielestä siis lehdistöhistoria on kirjoitettu väärin, kun halutaan korostaa Lasten Suometarta. Ilmeisesti tässä on niinku se, että voittajat sanelee historiankirjoituksen, eli on ollut Suometar vielä silloin, tai Uusi Suomi, anteeksi, Suomettarin jatko Uusi Suomi voimissa, jolloin on haluttu korostaa oman lehden historiaa. Mutta näiden molempien lehtien niinku kiinnostavuus on erilainen kuin ruotsinkielisen EOS-lehden, koska ruotsinkielistä kirjallisuutta sai 1850-luvulla julkaista paljon vapaammin kuin suomenkielistä. Et silloin oli niin sanottu kieliedikti, joka esti suomenkielisen kirjallisuuden julkaisemisen myös lehtien. Eli ei saanut muuta kuin jotain tiettyjä uskonnollisia kirjoja ja tämän tyyppisiä julkaista. Sitten se vähän niin kuin loivennettiin tätä kieliediktiä ja se mahdollisti myös suomenkielisen muiden aikuisten sanomalehtien julkaisemisen ja myös mahdollisti niin kuin näiden 2 ensimmäisen suomenkielisen lastenlehden julkaisemisen. Eli se oli ehkä hankalempi alku suomenkieliselle lastenlehdistölle kuin ruotsinkieliselle lehdistölle. Toisaalta sitten niin kuin tämä selittää ehkä sen, että miksi traditio on erilainen, eli nämä suomenkieliset lehdet oli oleellisesti uskonnollisempia tai raskaammalla tavalla uskonnollisempia kuin ruotsinkielinen EOS-lehti. Et EOS-lehti oli todella niin kuin kevyesti uskonnollinen, siis oli toki uskonnollinen ja kristillinen, se oli sen perinteisiä arvoja, mutta huomattavasti viihteellisempi, populaarimpi, taiteellisempi. Suomalaiset lehdet taas oli sitten uskonnollisesti raskaampia. Mutta molemmat lehdet on kyllä siinä mielessä kiinnostavia, että tämä EOS-lehtikin niin kuin siinä loppuvaiheessa, siellä oli Ingelius, joka on varhainen suomalainen säveltäjä, hän rupesi julkaisemaan jonkin verran suomenkielisiä tekstejä tässä ruotsinkielisessä EOS-lehdessä. Siinä oli ollut kyllä aikaisemminkin suomenkielisiä tekstejä. Ja sekä tämä EOS että nämä suomenkieliset varhaiset lehdet, niin nehän on toiminut
lukemaan opettelemisessa ja ylipäätänsä niin kuin siinä, että miettimässä, että mikä on niin kuin kirjallisuus, ja koska suomenkielisellä puolella se kaikki julkaistu kirjallisuus oli hirmu pitkälti uskonnollista, niin silloin, että tulee maallinen lehti, joka toisaalta kyllä on uskonnollisesti painotteinen, mutta jossa on myös maallista tekstiä, niin se on tietyllä tavalla mullistavaa. Mutta ylipäätänsä niin kuin ihmiset ei osannut lukea silloin, eikä lukeneet kovinkaan paljon, koska monesti niin kuin rippikoulussa tai lukukinkereillä niin kuin opeteltiin ulkoa, että saatettiin opetella aapinen tai jouduttiinkin opettelemaan aapinen ja katekismus ulkoa, mutta se ei tarkoittanut ollenkaan sitä, että nämä ihmiset olisivat osannut lukea tai että ne olisivat osannut kirjoittaa. Että ne oppi sen katekismuksen ulkoa ja sai sillä sitten naimaluvan ja kaikki oli hyvin, mutta kukaan ei sitten lukenut oikeastaan mitään kirjallisuutta. Että kaikki osattiin uskonnolliset tekstit ulkoa, ne luettiin moneen otteeseen. Joo, ja eikö näin käynyt, että aikuiset hyötyivät näistä lastenlehdistä hyvin paljon juuri tämän luku- ja kirjoitustaiden? Kyllä joo, sitä oli just ajamassa takaa, että varmasti siis siihen aikaanhan luettiin paljon ääneen, nyt kun on näitä kaikkia storytellia ja muita, niin silloin luettiin ihan romaaneja ja muuta kirjallisuutta ääneen ja yksi luki ja muut kuunteli. Ja samahan pätee sitten myös ihan näihin lastenlehtiin. Ja se auttoi niin kuin ihmisiä ja tavallista kansaa niin kuin lukemaan, mutta sitten se auttoi myös sitä ruotsinkielistä keskiluokkaa ja sivistyneistöä oppimaan ja omaksumaan suomen kieltä. Eli se oli myös tällainen eräänlainen niin kuin kielikoulu, sekä molemmat suomenkieliset lehdet että ruotsinkielinen lehti niin toimi kielikouluna ruotsinkieliselle väestölle. Ja myöhemmin sitten niin kuin näitä tuli vielä vahvemmin niin kuin koulutuspoliittisia niin kuin lehtiä, jossa Mielikki esimerkiksi oli vahvemmin suomen- ja ruotsinkielinen lehti. Joo, eikö ollut suurin piirtein 1860-luvulla, kun suomen kieli vakiintui? Niin, mä en oikein... Niin sä ainakin kirjoitit siellä, joo, varmaan riippuu miltä kannalta niin kuin, tarkastella. Mehän voidaan niin kuin ajatella niin kuin sitä, että Lönnrotin kautta, että Lönnrotin niin kuin työn tuloksena niin kuin suomen kieli niin kuin uudistettiin ja muokattiin, tai siis kirjakieli muokattiin, että se vanha 1600-luvun Agricolan uskonnollis-lakitieteellinen kieli niin kuin muuttui modernimmaksi ja niin kuin runsaammaksi. Ja sitten 60-luvulla tietysti tuli niin kuin kansakoulut, alettiin suunnitella niin kuin koulutusta enemmän, jolloin niin kuin sekin lisäsi niin kuin lukemista ja myös sitä tarvetta erilaisille teksteille, ihan tieteellisille teksteille. Meidän täytyisi oikeastaan ajatella osaa näistä tietoartikkeleista, mitä näissä lehdissä on, niin lähes niin kuin tieteellisenä tekstinä, jossa selostetaan, että mitä on sähkö ja mikä on rautatie ja tämän tyyppisiä niin kuin uusia keksintöjä. Että se oli niin kuin aika innovatiivista aikaa, 1800-luku, vaikka se ei ehkä meiltä näytä siltä, mutta silloin todella niin kuin keksittiin uusia asioita ja oltiin niin kuin kehityksessä mukana. Joo, tietynlainen modernisaation vuosisata, kyllä. Tuon ajan suurmiehet vaikutti myös lastenlehdissä, että se oli Topeliusta ja Lönnrothia ja itse asiassa Snellmankin puuttui esimerkiksi tähän, kun nämä suomenkieliset lehdet julkaistiin, että vähän enempi iloa olisi sieltä kaivattu sen uskonnollisuuden ja valistuksen sijaan. Joo, Snellman puuttui tähän asiaan, mutta nämä oli näitä arvosteluja, että mä käsittelin myös lastenlehdistön arvosteluja. Lastenlehtiä käsiteltiin runsaasti aikalaislehdistössä, siis aikuisten lehdistössä, mutta se mikä tuossa tuon kirjan kirjoittamisessa niin kuin ilmeni, niin millä tavalla nyt sanoin, moitin jo aluksi sitä kirjallisuushistorian kirjoittamista, niin aikuisten kirjallisuushistoria kaipaisi kanssa uudelleen ruokkoamista, että esimerkiksi Augusta Ahlqvist, eli runoilija A. Oksanen, kirjoitti lastenlehtiä, ne on sitten myöhemmin julkaistu aikuisten runoina. Sitten Rietrikki Polen, joka oli tämän Lasten Suomettaren päätoimittaja, niin muistetaan nykyään kirjallisuushistoriassa ensimmäisen suomenkielisen väitöskirjan tekijänä, mutta niin kuin lastenlehtipuoli on niin kuin
unohtuneet. Eli semmoiset vahvat nimet aikuisten kulttuurissa puuttu ja halusi puuttua lasten lehdistöön ja halusi kehittää sitä ja teki sitä myös erinomaisesti. Kyllä, ja siellä oli Jaakko Juteinia ja Julius Kruunia, tuttuja nimiä sieltä ajalta, mutta missäs olivat naiset? No naiset oli heti alusta alkaen mukana, mutta anonyymeinä, eli EOKsessa oli jo heti, muistaakseni jo ensimmäisestä numerosta lähtien oli naiskirjoittajia, mutta silloin niitä ei paljastettu vielä. Eli siis siellä oli kyllä niin kuin Augusta-niminen kirjoittaja, Augusta junior ja Augusta senior, joita on vähän hankala identifioida, ja sitten niin kuin, myöhemmissä lehdissä niin Toini Topelius, joka oli Sakari Topeliuksen tai Tsakris Topeliuksen tytär, niin hän ryhtyi kanssa niin kuin lastenlehtialalle, tai hänkin vaikutti lastenlehdissä, eli näitä oli paljon, mutta oikeastaan sitten vasta joskus pikemminkin 70-luvulta lähtien niin kuin naiset alkoi tulee vahvemmin lastenlehtikentälle. Joo, siellä vilahtaa tuttuja nimiä Immi Heleniä ja Anni Svaania. Joo, no Anni Svaan tuli oikeastaan sitten seuraavalla vuosisadalla, mutta toki niin kuin siis näitä lehtiä jatkui, niin kannatti mainita myös tuossakin kirjeessä, ja Immi Helen on niin kuin tunnettu, ja sitten näitä vahvoja 1800-luvun naisasianaisia, kuten Alexandra Krippenberg on siellä, ja Ida Kuudenhielm ja Vera Hjelt, ja niin kuin paljon niin kuin siis 1800-luvun ihan loppupuolen niin kuin feministejä on niin kuin lehdistössä mukana. Ja sitten yksi, mikä tuossa viittasin nyt siihen uskonnolliseen puoleen, niin se mikä kulkee yhtenä linjana on tietty niin kuin raittiuskirjallisuus. Alli Trygg Helenius oli yksi raittiuslehtien kirjoittaja, ja et hyvin paljon niin kuin semmoisia yhteiskunnallisesti vaikuttavia kirjailijoita ja kirjoittajia ja vaikuttajia, jotka on niin kuin ollut lastenlehtisaralla mukana. Voisin kuvitella, että lehtien lukijoina oli aika paljon sivistyneistöä ja kaupunkilaisperheitä. Levisivätkö nuo lehdet sitten sinne talonpoikien keskuuteen, ja mikä niiden levikki suurin piirtein oli? Nyt en muista tarkasti, mutta olisikohan nyt ihan jotain semmoista niin kuin EOKsella parhaimmillaan saattoi olla ehkä jopa 900 lehden levikkiä. EOS oli siis turkulainen lehti, mutta se levisi kyllä siis, siitähän puhukin jo, että se levisi Pohjoismaihin, mutta levisi myös Suomen sisällä niin kuin laajasti. Suometar taas, jonka lisälehti oli siis tämä Lasten Suometar, niin sehän levisi Suometaren mukana ympäri maata niin kuin suhteellisesti ottaen aika hyvin. Ja sen ajan maailman huomioiden, ottaen huomioon sen lukutaidon taso ja miten niin kuin posti kulki ja niin edelleen. Tässä on ollut ihan postin kulun ongelmia niin kuin Suomen olosuhteissa, kun ei välttämättä ollut rautateitä eikä tiestöä ylipäätänsä, niin se on kestänyt kauan niin kuin lehtien lähettäminen paikasta toiseen. Joo, vielä nopea kysymys tähän loppuun, että löytyykö siellä, sitten kun sä tutkit tätä, tämä oli 50-lukua, kun nämä lehdet perustettiin ensimmäiset, sitten kumminkin sinne 1800-luvun loppuun mennessä, löytyykö sieltä iloa niistä muista lehdistä sitten, vai onko se sitä pelkkää uskonnollisuutta ja valistusta sitten ihan sinne 1900-luvulle asti? Kyllä sieltä löytyy ihan runsaasti iloakin, että näitä lehtiä, mitä kritisoitiin, mitä Snellman kritisoi, että niissä ei ole iloa, niin kyllä niissä oli esimerkiksi hölmöläissatuja, niin kyllä se varmaan herätti hilpeyttä joissakin lukijoissa ainakin. Niin, eli ne oli oikeasti lastenlehtiä, ei liikaa aikuisten makuun kyllä joo, sitäkin löydettiin lapsilukija. Joo. Kiitos sulle. Kiitos kuulijoille.